No niin, tänään voitaisiin katsoa noita elektroniikkavirityksiä, mitä tuohon asunto-osaan on tullut oikein rakenneltua tuossa pimeinä talviiltoina. Mä nyt pikkusen pahoittelen, että tässä videossa saattaa olla aika paljon sellaista materiaalia, että sellaisille henkilöille, joille tuommoinen niin kuin elektroniikka ja tietokoneiden kanssa puljaaminen tai tuommoisten mikrokontrollerien kanssa puljaaminen ei ole kovin tuttua, niin saattaa osa tästä ilosta mennä ohi. Mutta tämä on tarkoitettu myös vinkiksi sellaisille, jotka ehkä saattaa rakentaa itsekin. Aika moni näistä vehkeistä on tullut tehty sillä tavalla, että mun kaveri Tapio on ollut mukana testaamassa ja ideoimassa, että mitä näitä voisi tehdä. Ja heidän matkailuautossa ihan vastaavat viritykset rakennettuna ja hyväksi havaittu. ESP32 on semmoinen halpa mikrokontrolleri, jolle voi tehdä C-llä softaa, ja siinä on erinäisiä ulos- ja sisäänmenolinjoja aika paljon, että sille on, jos vähänkin elektroniikasta ja ohjelmoinnista ymmärtää, niin varsin helppo tehdä mitä tahansa ja mielikuvitus on rajana. Ja semmoinen lutikka maksaa muutaman euron Kiinassa. Nykyisinhän niistä pitää arvonlisävero maksaa Suomeen tultaessa, mutta se nyt ei paljon sitä hintaa nosta. Bluetooth Low Energy on semmoinen melko uusi teknologia, jossa Bluetooth-teknologialla erinäiset majakat lähettää jotakin dataa, niin kuin esimerkiksi lämpötiloja tai jotakin. Ja sitten vastaanottaja kuulee, jos kuulee. Ja siinä ei tavallaan ole nyt sitten sen Bluetooth-majakan ja sen kuuntelijan välillä varsinaista yhteyttä olemassakaan, koska sitä ei tarvita. Eli ei tarvitse näitä laitteita parittaa millään tavalla. Ja monet niistä on tehty silleen, että ne toimii esimerkiksi patterilla, että ne nukkuu tavallaan aika suuren osan ajasta ja sitten lähettää sitä dataa välillä. Ja tällä tavalla voidaan saada patterin kestoksi jopa vuosia. Mulla on tässä autossa aika paljon noita majakoita. Osa on ihan tommosia valmiita lämpömittareita, kun ei kannata keksiä pyörää uudestaan. Ja sitten on näitä omia virityksiä, niin kuin esimerkiksi tuo vesitankin mittari ja kaasuliikin tunnistin ja sen tuo sähkömittarin lukija, tai miksi sitä nyt voisi sanoa. Ne kaikki lähettää tällä Bluetooth-teknologialla sitten sitä dataa tuohon näytölle, joka on tuossa ovenpielessä. Ja sitten mulla on toinen palikka tuolla kaapissa, joka lähettää sitä etelleen internettiin sillä tavalla, että mä pystyn esimerkiksi kännykästä katselemaan, että minkälaiset lämpötilat täällä autossa on. Yksi lämpötilaanturi on tuossa auton ulkopuolella, sopivasti semmoisessa paikassa piilossa, että siihen ei aurinko paista suoraan. Sitten on tässä asuinosassa on yksi ja jääkaapissa ja pakastelokerossa on sitten yhdet. Tässä ovenpielen lähellä on tämmöinen varsinainen päänäyttö. Siellä on ESP32 mikrokontrolleri, joka on kytketty tuohon näyttöön ja tuon koko softa on mun tekemä. Se kuuntelee noita Bluetooth-majakoita ja laittaa sitten dataa tuohon ruudulle. Jääkaapin ja pakastelokeron lämpötilan mittaa ihan vaan ruuvitäkit, joihin on tuommoiset itse 3D-tulostetut telineet kaksipuolisella teipillä tuolla pakastelokeron sekä jääkaapin pohjassa. Sisälämpötila on tällä kertaa tänä kesänä ollut tämmöisellä Xiaomin mittarilla, jossa on myös näyttö. Näitä saa verkkokauppakomista jollain 14 eurolla, mutta mä oon löytänyt 10 kappaleen paketin Kiinasta 35 jenkkidollaria. Ja tää myös lähettää Bluetoothilla ilman kosteutta sekä lämpötilaa. Sitten yksi saksalainen kaveri on tehnyt tähän vähän paremman firmiksen, niin se vie vähemmän batteria ja se vaan huutaa sitä dataansa ja kuulee kuka kuulee. Ja sitten täällä penkin sisässä on vesisäiliö. Tässä autossa on noin 110 litraa ja tuossa on sitten tuo vesianturi, joka ei ole lineaarinen, vaan se on eräänlainen vastusverkko, eli siinä on jonkunnäköiset portaat, mutta se on huomattavasti parempi kuin tuo oma anturi, joka on kapasitiivinen ja siinä on 4 eri mittaista tankoa. Ja tuolla on ESP32, joka sitten lukee sitä ja sitten tuossa toisessa boksissa on termoparille muunnin sekä ESP32, joka huutelee Bluetoothilla sitten eteenpäin. Sitä voin katsoa tuosta kohta ton jääkaapin ritilän takaa sitä anturin puolta. Ja sen termoparin anturi on tuossa ihan vaan palopesän suojapellissä.
Tuo anturihan kestää sen 1000 astetta, mutta tuo ei lämpene edes 100 asteeseen, kun se on kuitenkin muutama sentin päässä siitä palopesästä. Ja sillä minä olen laittanut 50 astetta siihen rajaksi, että jos lämpötila laskee alle sen, niin silloin voidaan olettaa, että kaasuliekki ei siellä ole. Näissä autoissahan on hyvin usein vaatekapin perällä tuo sähköboksi, jossa on automaattisulake tai johdonsuojakytkin. Ja sitten tuommoinen mahdollinen kilowattituntimittari. Kannattaa unohtaa ne sähkölaitokselta vanhat saatavat. Tuommoinen kiskoon menevä maksaa sen 20 ja sen joku sähköasentaja sinne äkkiä laittaa. Ja sitten tämä tässä on tuon UFO-antennin virtalähde. Mutta täällä on sitten yksi boksi, joka on yhteydessä tuohon sähkömittariin. Ja kun sähkömittarilta tulee pulssi kerran wattitunnissa, niin siinä aina välähtää silloin ledi. Ja nyt jos minä painan tuota reset-nappia jonkun aikaa, niin toi ledi välähtää muutaman kerran. Ja se tarkoittaa sitä, että se nollaa sen laskurin sillä tavalla, että uusi mittausjakso alkaa. Se kokonaislukema säilyy siellä kyllä. Sähkön kulutus näyttää nyt nollaa, koska sitä reset-nappia painettiin äsken. Ja kaasuliekin tunnistus näyttää punaista kolmioa, koska siellä on sen verran viileitä, että siellä ei todennäköisesti ole sitä liekkiä, tai aika varmastikaan ei ole tällä hetkellä sitä liekkiä. Jääkaappi ei ole päällä, joten pakastelokerossa ja jääkaapissa on melkein 20 astetta lämmintä. Ja koska tuolla kaapissa on sitten yksi lutikka, joka kuuntelee näitä samoja majakoita ja lähettää sen datan edelleen internettiin, niin minähän voin sitten tästä kännykästä katella näitä samoja datoja kuin tuolta näytöltäkin, mikä on tuossa ovenpielessä. Tämähän ei siis ole minun koodaama softa, vaan tämä on ihan puhelimen selaimessa oleva Grafana. Se kaapissa oleva lutikka lähettää MQTT:llä Moskiitolle, joka tunkee sen telegraafin kautta edelleen InfluxDB:hen, josta sitten piirretään noita käyriä ja tallennellaan näin. Mutta voin tarkistella kännykästä vaikka kaljan lämpötila, jos siltä tuntuu. Kaikkien noiden palikoiden lähdekoodi sekä rakennusohjeet elektroniikkaa tuntevalle on mun GitHubilla. Mä laitan linkin tuohon descriptioniin tuohon alapuolelle, jos joku muu haluaa tehdä vastaavia tai jopa esimerkiksi käyttää näitä mun koodeja jossain muualla. Mä kuulin, että yksi kaveri oli laittanut moottoripyörän moottoriin ton saman kikkareen, jolla minä tutkin tota kaasuliekkiä, että sillähän voi sen moottorin lämpötilaakin mitata, koska tuommoinen termopari kestää sen 1000 astetta. Kiitos kun katsoit tämän videon ja tilaappa kanava, niin saattaa tulla jotain muutakin jännää virittämistä. Toistaiseksi eniten katsottu video tällä kanavallahan on se, missä minä näytän niinkin yksinkertaisen homman kuin tuon kaasujääkaapin nuohoamisen. Ei sekään ole mitään rakettitiedettä, ei myöskään nämä Bluetooth-majakat.